Moi! Mulle on tullut tämmöinen haaste kuin keksihaaste, eli pitää laittaa keksi tohon ottaan ja yrittää saada se suuhun. Ja tämän haasteen antoi minulle Slaveppi. Laitan hänen tämän keksihaasteen tuonne alas, niin näette miten hän onnistui siinä. Joten otan nämä rillit kohta pois ja otan täältä keksin. Katsotaan miten käy akan. Tässä on keksi. Iso on keksi. Otetaanhan rillukat pois ja lähdetään kokeilemaan. Onnistui. Mä tein tämän myös äsken ilman kameraa ja sekin meni ekalla. Joten kiitos haasteesta, Slaveppia. Minä haluan haastaa tähän Lapimonin, Juhkupuhkun, Laurakuuvlogin, Lompakon, ainakin. Ja Katja, kokeilkaapas perässä. Saatteko yhdellä ensimmäisellä kerralla vai monennellakaan 5. kerralla? Joten se on moi.